Noin ne pelaa. Keulan tutkat. Pienelle lenkille mietin tuossa sitä viime viikon reissun jälkeen semmoista pitkän matkan strategiaa, että mikä se nyt voisi olla. Ja ei se nyt kovin monimutkainen oikeastaan ole, eikä se nyt kannatakaan olla. Se, ihan se perusjuttuhan on tietysti se, että jos ajaa alle 200 kilsaa, selviää yhden latauksen, niin ei mitään väliä. Ja sitten jos pitää tehdä useampia latauksia, niin pitää vaan yrittää säilyttää tuo jakun lämpötila alhaalla alle 40 asteen, että pikalataukset on asiallisia, ja se onnistuu oikeastaan vaan silleen, että ajaa tarpeeksi hiljaa.